Tällä kertaa meidän aiheena on sijoittajan tärkein päätös. Ja totta kai se ihan tärkein päätös on se aivan ensimmäinen päätös, eli ylipäätään aloittaa sijoittamaan. Mutta sen jälkeen hyvänä kakkosena tulee se, että mihin omaisuuslajeihin sijoitan. Eli sijoitako osakemarkkinoille, korkomarkkinoille vai johonkin näiden yhdistelmään. Tutkimusten mukaan karkeasti 90% sijoituskohteen tuoton vaihtelusta määräytyy ihan pelkästään sen mukaan, että onko kyseessä osake- vai korkosijoitus. Ja sitten loput on arvopaperivalintaa ja ajoittamista ja muuta. Eli tämän päätöksen merkitystä ei voi korostaa liikaa. Se määrää myös sen, että millaiseksi sen salkun tuotto muodostuu tässä ajan kanssa. Jos on sellainen sijoittaja, että ei siedä jostain syystä tai ei pysty ottamaan sillä omalla varallisuudellaan hirveän paljon riskiä, niin silloin ei kannata sijoittaa liikaa varoja sinne osakemarkkinoille. Ja jos taas on sellainen sijoittaja, joka mielestä kannattaa ottaa paljonkin riskiä ja jolle se riskin ottaminen sopii, niin silloin voi sijoittaa vaikka kaikki varoista osakemarkkinoilla. Ja se ei myöskään ole yhdentekevää, että miten sinne osakemarkkinoille ja joukkolainoihin tai korkomarkkinoille sijoittaa. Eli silloin ihan hirveästi väliä, että sijoitanko osakemarkkinoille sillä tavalla, että sijoitan yhteen tai kahteen suomalaiseen osakkeeseen, vai onko se sijoitussalkku hyvin hajautettu globaali kokonaisuus. Meidän suosituksissa Suomen markkinan osuus osakesalkusta on 15%, eli se kaikki loppu 85% pitäisi sijoittaa jonnekin muualle, ja siitä käytännössä puolet Pohjois-Amerikkaan. Korkomarkkinoilla se ero korostuu ehkä vielä enemmän, eli siellä myöskin tuotot määräytyy aika paljon sen perusteella, että kuinka paljon riskiä otetaan, ja korkomarkkinoilla se riskin sääteleminen on myöskin huomattavasti helpompaa, eli siellä rahamarkkinoilla ja valtionlainoissa on melko vähän riskiä, kun sitten taas kun mennään riskisempiin yrityslainoihin ja kehittyviin korkomarkkinoihin, niin sitä riskiä rupeaa olemaan huomattavasti lähempänä jo niin kuin osakemarkkinoiden vastaavaa. Eli kun aloittaa sijoittamista ja alkaa miettimään sitä, että mihin sijoitan, niin se tärkein juttu ihan ehdottomasti, kun on tehnyt sen päätöksen, että ylipäätään alkaa sijoittaa, on se, että miten ne varani hajautan ja pitää myöskin huolen siitä, että ne varat on oikeasti hyvin hajautettuna sekä omaisuuslajien eli osakkeiden ja korkosijoitusten välillä, että sitten siellä markkinoiden sisällä. Sitä kautta pystyy parhaiten myöskin turvautumaan tai suojautumaan tällaisia riskejä vastaan, kuin esimerkiksi nyt tässä viime aikoina on kauppasota ja muut markkinoita heiluttavat haasteet.